Tervetuloa kanavalle Muinaisten viisaus. Tänään sukellamme kiehtovaan menneisyyteen ja pohdimme ikiaikaisia totuuksia. Olemme valmistaneet teille 5-osaisen videosarjan, joka paljastaa elämää mullistavia oivalluksia. Tässä ensimmäisessä osassa aloitamme uskomattoman matkan suurmiehen Zhang Liangin 5 arvokkaan opetuksen pariin, jotka on poimittu Hanin ja Chun taisteluiden tarinoista. Pysykää kuulolla loppuun asti, sillä matkan varrella on paljon yllätyksiä ja syvällisiä oivalluksia. Hyvät katsojat, Zhang Liang, oikealta nimeltään Zifang, syntyi ennen vuotta 250 EK ja kuoli vuonna 186 EK. Hän oli merkittävä valtiomies ja yksi Han-dynastian perustajista, ja hänet tunnettiin yhdessä Han Shinin ja Shao Hen kanssa Hanin ja Chun 3 mestarina. Hänellä oli ratkaiseva rooli auttaessaan Liu Bangia kukistamaan Qin-dynastian ja voittamaan Xiang Yun Hanin ja Chun sodassa, perustaen näin Han-dynastian Kiinan historiaan. Hänet luokitellaan Kiinan feodaalisen historian 10 merkittävimmän sotilastrategin joukkoon, sijoittuen 3. Sun Tsun ja Sun Binin jälkeen ja ennen sellaisia suuria hahmoja kuin Zhuge Liang ja Liu Bowen. Tämän vuoksi jälkipolvet kutsuivat häntä usein mestaristrategiksi. Tässä lähetyksessä Muinaisten viisauskanava jakaa teille 5 arvokasta oppia Zhang Liangilta, jotka on poimittu Hanin ja Chun taisteluiden romaanista. Nämä opit käsittelevät monia elämän osa-alueita, hänen henkilökohtaista kehitystään sekä syvällisiä opetuksia, joita hän sovelsi opettajiltaan Huang Shikongilta, Zhisong Zilta ja Lao Tsilta. Toivomme, että nämä opit tuovat teille paljon arvoa, ja toivotamme teille ja perheellenne kaikkea hyvää. 5 arvokasta oppia Zhang Liangilta, Hanin ja Chun taisteluiden tarinoista. Oppitunti 1. Vilpitön halu oppia erityiseltä opettajalta Huang Shigongilta. Hanin ja Chun taisteluiden romaanissa kerrotaan. Eräänä päivänä Zhang Liang oli sattumalta kaupungin ulkopuolella seisomassa Pi Qion sillan luona, kun hän näki vanhan miehen keltaisessa asussa kävelevän sillan yli. Yhtäkkiä vanhuksen kenkä putosi jokeen. Vanhus pääsi rannalle ja kutsui Zhang Liangin luokseen sanoen, "Nuorukainen, voisitko ystävällisesti nostaa kenkäni ylös avukseni?" Zhang Liang näki vanhuksessa jotakin poikkeusellista, selvästi tavallisesta poikkeavaa, kuin taivaallisen viisauden kantajan. Hän sukersi heti veteen, nosti kengän ylös, polvistui ja ojensi sen vanhukselle syvällä kunnioituksella. Vanhus ei ollut ehtinyt kävellä muutamaa askelta kauemmaksi, kun hänen kenkänsä putosi uudelleen jokeen. Hän käski Zhang Liangia noutamaan sen. Zhang Liangin ilme ei värähtänytkään, ja hän nouti kengän jälleen polvistuen ja ojentaen sen. Tämä toistui 3 kertaa. Vanhus sanoi, "Tätä henkilöä voi opettaa." Sitten hän osoitti isoa puuta sillan vieressä ja käski, "5 päivän kuluttua tule hyvin aikaisin sinne odottamaan minua. Et saa myöhästyä lupauksestasi." 5. päivänä Zifang heräsi aikaisin ja meni puun luo, mutta näki vanhuksen jo istuvan siellä. Vanhus sanoi, "Sovit vanhan miehen kanssa, miten voit olla näin myöhässä? Palaa takaisin ja tule 5 päivän kuluttua hyvin aikaisin." 5 päivän kuluttua Zifang saapui, mutta vanhus oli jälleen jo odottamassa puun alla. Vanhus sanoi vihaisesti, "Miksi olet näin laiska? Palaa kotiin ja 5 päivän kuluttua sinun on tultava aikaisin." 5. päivänä Zifang heräsi erittäin aikaisin, ei nukkunut ja saapui heti puun juurelle odottamaan. Yhtäkkiä vanhus ilmestyi paikalle. Heti nähdessään hänet Zifang lankesi maahan kumartaen häntä. Kirkkaan kuun valossa vanhus ilmestyi kaukaa edestä, majesteettisena ja arvokkaana, yllään kaolainen kaapu, bambukeppi kädessään ja peuranahkainen hattu päässään. Hän saapui kuin jumalallinen olento. Zifang polvistui ja sanoi, "Rukoilen teitä opettamaan minua." Vanhus vastasi, "Sinulla on nuoruus ja voima. Opiskele ahkerasti ja tulevaisuudessa saavutat arvostetun aseman ja tulet keisarin sotilasneuvonantajaksi. Onni on suosinut minua, kun kohtasin sinut tänä päivänä. Tämä on 1000 vuoden tilaisuus." Sitten hän ojensi Zhang Liangille 3 salaperäistä kirjaa, nimeltään Mystiset strategiat ja jumalalliset laskelmat, ja sanoi,
Edes Sun Tzu ja Wu Qi, kaksi sodankäynnin kuuluisinta mestaria taistelevien valtioiden kaudelta, eivät ole sinulle vertaisia. Et myöskään jää jälkeen niistä, jotka osaavat vetäytyä kunniaa saavutettuaan. Pidä nämä kirjat, kosta Han valtion puolesta, tue todellista hallitsijaa ja nimesi elää ikuisesti, verrattavissa aurinkoon ja kuuhun. Xi Fang polvistui vanhuksen veteen ja pyysi hartaasti, saisinko tietää suuren nimenne? Vanhus sanoi, muista, että 13 vuoden kuluttua Zhaozhoun alueella, Dagu-kaupungin itäpuolella, eräs hallitsija löytää keltaisen kivipaaden. Se olen minä. Sanottuaan tämän, vanhus katosi kevyesti ja leijuen. Xi Fang säilytti kirjat huolellisesti. Kun hän palasi kotiin, hän avasi ne ja näki otsikon olevan Su Shu, yksinkertaisuuden kirja. Hän luki sitä salaa ja painoi sen mieleensä ja koki sydämessään kirkastumisen, ymmärryksensä laajenevan ja älykkyytensä kehittyvän ennennäkemättömällä tavalla. Pohdintaa. Vanhus Huang Shigong, jonka ulkonäkö ja olemus kuvastivan jumalallista henkisyyttä ja taolaista viisautta, sai Xi Fangin syvästi kunnioittamaan häntä. Hänen tapansa värvätä ja opettaa oppilaitaan oli yhtä mystinen ja ainutlaatuinen. Ensimmäinen oppi, jonka Huang Shigong opetti Zhang Liangille, se oli oppi sinnikkyydestä ja hyväsydämisyydestä. Kun vanhus 3 kertaa pudotti kenkänsä veteen, hän testasi Zhang Liangin reaktiota. Jos Zhang Liang olisi mutissut tai ei olisi vilpittömästi auttanut vanhusta, hän ei luultavasti olisi tullut valituksi oppilaaksi. Sanotaanhan, kun oppilas on valmis, opettaja ilmestyy. Tämä oli opettaja Huang Shigongin hyvin ainutlaatuinen ja merkittävä tapa valita oppilaansa. Toinen opetus, jonka mestari Huang Shigong antoi Zhang Liangille, koski etikettiä, sinnikkyyttä ja huolellisuutta. Hän koetteli Zhang Liangia 3 kertaa, vaatien tätä saapumaan tapaamiseen aikaisin. Kukapa muu kuin Zhang Liang olisi valvonut koko yön muistaen seuraavan päivän tapaamisen. Ja kukapa muu kuin Huang Shigong olisi ilmestynyt paikalle juuri silloin, kun Zhang Liang saapui. Oppilaan kuuluu saapua opettajansa eteen, ei antaa opettajan odottaa itseään. Juuri tätä kunnioitusta Huang Shigong halusi opettaa Zhang Liangille. Kuvitelkaa tavallista ihmistä kohtaamassa vaativan opettajan, kuten Huang Shigong. He olisivat todennäköisesti luovuttaneet helposti, menettäen näin mahdollisuuden oppia mestarin arvokkaita ja hienoja opetuksia. Kuten mestari Huang Shimong itse sanoi, millainen onni minulla tänään, 1000 vuotta harvoin kohtaan vastaavaa. Zhang Liangin vilpitön halu oppia ajoi häntä, johdattaen hänet läpi koettelemusten löytämään mestarin ja vastaanottamaan tämän salaiset taidot. Tästä opimme Zhang Liangin päättäväisyydestä ja sinnikkyydestä, jotka johtivat hänet saamaan taivaallisen kirjan opetukset. Huang Shigong ei ainoastaan antanut hänelle 3 kirjaa, jotka sisälsivät jumalallisia strategisia suunnitelmia, vaan myös muistutti Zhang Liangia tulevaisuudesta sanoilla. Kun työ on tehty, vetäytykää. Se on parempi kuin pitää liian lai. Tämä viittaa siihen, että kun menestys on saavutettu, on viisasta astua syrjään välttääkseen vaarat, aivan kuten viisas Fan Li teki. Myöhemmin Zhang Liang noudatti tarkasti mestarinsa neuvoja ja analysoimme tätä syvällisemmin 5. osassa. Opetus numero 2. Kuinka olla luotettava ystävä Xiangboulle. Zhang Shanchuxin teoksessa Han ja Chun romantiikka kerrotaan, että Zhang Bo oli muinaisen Chu-valtion kenraali Zhang Yanin jälkeläinen. Zhang Liangilla ja Zhang Bolla oli syvä ystävyyssuhde. Kohtalo järjesti niin, että Zhang Liangista tuli Liu Bangin strategi, kun taas Zhang Bo oli sekä Zhang Yun setä että neuvonantaja. Nämä 2 ystävää, vaikka he palvelivatkin eri herroja, etsivät aina tapoja auttaa toisiaan ahdingossa, varmistaen, että toinen osapuoli vältti onnettomuudet. Zhang Bon teot Zhang Liangin hyväksi. Kun Zhang Yu, jota myös hegemonikuningas Zhang Yu kutsuttiin, oli marssinut Xiangyangiin, hänen neuvonantajallaan Fan Zhengillä oli mielessä tappaa Liu Bang. Zhang Bo kuultuaan tästä ilmoitti Xiao Helle suunnitelmasta. Myöhemmin Xiang Yu Fan Zhengin neuvosta järjesti juhlan Hongmennissä ja kutsui Liu Bangin sinne tarkoituksenaan murhata hänet. Mutta kohdatessaan Liu Bangin Xiang Yu epäröi. Silloin Fan Zheng käski Xiang Zhuangin esittämään miekkatanssia juhlan viihdykkeeksi, toivoen sen tarjoavan tilaisuuden hyökätä Liu Bangia vastaan.
Kuitenkin Xiangbo nousi myös ja veti miekkansa tanssimaan, varjellen Liu Bangia. Fan Zhengin suunnitelma epäonnistui. Tämä teko kasvatti merkittävästi Zhang Liangin mainetta ja ansioita Liu Bangin silmissä, ja mikä tärkeämpää, se pelasti sekä Liu Bangin että Zhang Liangin hengen. Toisella kerralla, kun Liu Bangin isä, Tai Gong, oli Xiang Yun panttivankina ja Xiang Yu uhkasi keittää hänet elävältä, jos Liu Bang ei antautuisi, Zhang Liang puhoi kaikki voimat puskuriksi Xiang Yuta vastaan. Hän suostutteli Xiang Yun säästämään Tai Gongin ja Liu Bangin vaimon keisarinna Lü Qin hengen. Tämä osoitti Zhang Liangin syvää viisautta ja kykyään vaikuttaa jopa armuttomaan Xiang Yuhun. Myöhemmin, kun Xiang Yu kärsi tappion Jiuli Vulalla ja hänen joukkonsa hajautuivat, Zhang Bo, haluten säilyttää Zhang-klaaninsa sukulinjan, etsi turvaa Zhang Liangin leiristä. Zhang Liang puolestaan esitteli hänet Liu Bangille. Liu Bang antoi Zhang Bolle aatelisarvon ja solmi liiton avioliiton kautta. Tämä oli syvän ja merkityksellisen ystävyyden osoitus kahden miehen välillä, jotka auttoivat toisiaan sodan kaauksessa. Oli todella onni Xiangbolle, että hänellä oli Zhang Liangin kaltainen ystävä, ja aivan samoin Zhang Liang oli onnekas, kun hänellä oli Zhang Bonin kaltainen ystävä, joka oli hänelle omistautunut sydämestään. Opetus numero 3. Tulevaisuuden näkeminen ja Sandao-teiden polttaminen. Sandao, eli lankkutiet, olivat vaarallisia rakennelmia, jotka rakennettiin riippusiltojen tai puulankkujen avulla vuorenkylkiä pitkin, mahdollistaen kulkemisen vaikea-alkuristen vuoristoalueiden läpi. Tällaisen rakennelman rakentaminen oli kaikkea muuta kuin helppoa. Kuten strategia Li Zhenghan ja Chun romantiikassa kertoi, muinaisessa Shu-valtiossa ei ollut teitä. Kun Chun kuningas Hui halusi valloittaa Shun, hän kuuli Shun alueella olevan 5 voimakasta miestä, joilla oli yliluonnollisia kykyjä. Qin valtio teetti 5 rautahärkää ja asetti ne Qin maahan, väittäen valheellisesti, että nämä rautahärät tuottivat 5 mittaa kultaa päivässä. Shu-valtio uskoi tarinan ja lähetti nuo 5 voimamiestä kaivamaan vuoria ja avaamaan tien Qin-valtioon varastaakseen rautahärät. 5 voimamiestä onnistui avaamaan vuoristotien aina Qin-valtion asti, mutta heidän pettymyksekseen tarina rautahäristä oli pelkkää valhetta. Qin-valtio käytti sitten tätä samaa tietä hyökätäkseen Shuhuun. Palataan Zhang Liangin tarinaan. Tällä hetkellä hän oli matkalla takaisin Washuun Liu Bangin kanssa. Kulkiessaan Sandao-sietä Zhang Liang jätti hyvästi Liu Bangille ja ilmoitti palaavansa tapaamaan vanhaa isäntäänsä, Han kuningasta. Liu Bang kauhistui menettääkseen tällaisen nerokkaan neuvontajan. Zhang Liang, ennakoida Liu Bangin halun pitää hänet, selitti syytään. Palvelijanne jättää teidän majesteettinne ja palaa Itämereen. Ja vaikka se näyttääkin olevan vanhan isännän tapaaminen, todellisuudessa teen 3 suurta tekoa teidän hyväksenne. Ensimmäiseksi suostuttelen hegemoni kuninkaan Shang Yu siirtämään pääkaupungin Pengchengin. Toiseksi yllytän vasallit kapinoimaan Chu-valtiota vastaan ja seuraamaan Hania, saaden hegemoni kuninkaan menettämään luottamuksensa kaikkiin. Ja kolmanneksi etsin suuren marskalan, joka auttaa teitä majesteettinne nostamaan Han-dynastian ja kukistamaan Chun. Nämä 3 tehtävää olivat kaikki suuria ja hyödyttivät Han kuningasta suuresti, joten Liu Bang ei voinut olla suostumatta. Kun molemmat osapuolet olivat Sandaon, lankkutien, vastakkaisissa päissä, Zhang Liang määräsi sen välittömästi poltettavaksi. Tämä teko ei ainoastaan estänyt Liu Bangia muuttamasta mieltään, vaan toi myös 4 merkittävää etua. 1. Se sai Länsi-Tsun ylipäällikkö Xiang Yun uskomaan, että lankkutie oli tuhottu, eikä Han kuningas Liu Bangilla ollut aikomusta palata takaisin hyökkäämään. Näin Shang Yu lakkasi murehtimasta tätä läntistä aluetta. 2. Se takasi 3 Qin-vasallille, Shang Yun alaisille, mielenrauhan ilman tarvetta puolustautua. 3. Se rauhoitti kaikki mukana seuranneet henkilöt jäämään Han Zongiin palvelemaan Liu Bangia, heillä ei enää ollut halua palata takaisin. 4. Se esti muita vasallivaltioita hyökkäämästä tai häiritsemästä Liu Bangin joukkoja. Pohdintaa. Zhang Liang, joka ensin keskittyi omaan tehtäväänsä, huolehti myöhemmin näistä 3 suuresta asiasta Liu Bangin puolesta, mikä herättää todella ihailua. Myöhemmät sukupolvet ovatkin omaksuneet tästä syvällisen opetuksen suostuttelun taidosta. Jos haluat vakuuttaa jonkun, sinun on tuotava esiin ne edut, jotka hän itse saa, jotta neuvottelu voi onnistua.
Saatuaan tiedon Han kuninkaan tappamisesta Xiang Yun toimesta, Zhang Liang suoritti nämä 3 suurta tehtävää Liu Bangin hyväksi. Tämä oli sekä Liu Bangin onni että osoitus Zhang Liangin valtavasta arvovallasta ja panoksesta Han-dynastialle. Hänet tunnettiin yhtenä Hanin ja Chun 3 sankarista. Zhang Liangin strategisen viisauden ansiosta Xiang Yu siirsi pääkaupunkinsa Pengchengiin, jättäen Guanzhongin alueen, mikä loi Liu Bangille mahdollisuuden valloittaa sen. Miksi Xiang Yun pääkaupungin siirto pois Guanzhongista oli niin suuri asia? Strategisti Han Shengin mukaan Guanzhong oli muinaisista ajoista asti ollut keisarillinen alue, jota ympäröivät vaikeakulkuiset vuoret ja 4 tärkeää solaa. Idässä sijaitsivat Keltainen joki ja Hangusolan portti, lännessä Dalong-sola ja Chuanlangin piirikunta, etelässä Chongnan ja Wuguan-solat ja pohjoisessa He, Jing, Feng ja Wei-joet, Tongguan, Changyein-sola, 38 vuorenhuippua ja tuhansien liiden hedelmälliset pellot. Se oli todellinen taivaan aarrekammio. Strategisti Liu Yingin mukaan Guanzhong oli luonnon esteiden ympäröimä ja siinä oli 4 lujaa solaa. Yllättävän kriisin sattuessa 10 000 miehen armeija voitiin koota välittömästi. Taistelussa ei voi saavuttaa täydellistä voittoa, ellei vastustajaa tukahduta tai murskaa. Näin ollen geopoliittisesta näkökulmasta Guanzhong oli erittäin edullinen alue. Se tuotti runsaasti ruokaa armeijan tarpeisiin, joukkoja oli helppo koota ja se oli helppo puolustaa ja vaikea hyökätä. 3 puolta oli suojattu ja 1 puolen hallinnalla saattoi kontrolloida muita vasalleja. Jos Xiang Yu olisi pitänyt pääkaupunkinsa tällä alueella, olisi ollut epätodennäköistä, että Liu Bang olisi kyennyt hyökkäämään. Siksi sanotaan, että tämä oli ensimmäinen Han-dynastian 3 tärkeästä asiasta. Zhang Huiyang oli myöhemmin myös se, joka löysi Han Xinin kyvyt ja suostutteli Han Xinin jättämään Chun ja liittymään Haniin. Hän kirjoitti myös kirjeen, jossa hän suositteli Han Xinia Liu Bangille suurmarskalaksi. Vaikka Zhao He oli 2 suositellut Han Xinia, Liu Bang ei ollut suostunut. Vasta Zhang Liangin suosituskirjeen nähtyään Liu Bang suostui nimittämään Han Xinin suurmarsalkaksi. Ilman Zhang Liangia Liu Bang olisi siis menettänyt merkittävän sotilaallisen lahjakkuuden. Edellä mainitusta voimme nähdä, että Zhang Liang ensin heikensi vastustajansa, eli Länsi-Chun ylipäällikköä, ja vei häneltä strategisen edun. Sen jälkeen hän hyödynsi diplomatiaa jakaakseen Chun ja muiden vasallivaltioiden välit eristääkseen Chun. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, hän vahvisti Han-armeijaa suosittelemalla lahjakkaita siviili- ja sotilastaitoja omavia henkilöitä Hanin palvelukseen. Kun tämä makrostrategia oli käytössä, kiiman yhdistyminen Han-dynastian alle oli väistämätöntä. Mitä enemmän asiaa pohtii, sitä enemmän ymmärtää, että Zhang Liang oli todella erinomainen strategi, joka näki pelinkulun ennakkoon, suunnitteli ja järjesti vahvan strategian tulevaisuutta varten. Oppitunti numero 4. Älä ota kunniaa itsellesi. Kun Kun Liu Bang oli noussut Han Gaozu keisariksi ja jakoi palkintoja, hän huomasi Zhang Liangin teeskentelevän sairautta ja jättävän hovin väliin, mikä herätti hänen sydämessään epäilyksiä. Hän kysyi, "Mestari, olet useaan otteeseen saavuttanut suuria ansioita ja haluaisin palkita teidät suurella valtakunnalla kiitollisuuden osoituksena." Zhang Liang vastasi, "Alussa seurasin majesteettianne Guanzhongiin, sain kuulla ja seurata suunnitelmia ja monet asiat onnistuivat sattumalta. Se oli taivaan lahja, ei minun kykyjäni. Nyt majesteettinne on nimittänyt minut Liu Markiisiksi, mikä on korkein arvo tavalliselle ihmiselle." Mielestäni se on jo enemmän kuin tarpeeksi. Pohdintaa. Miksi Zhang Liang vastasi näin? Voimme nähdä, että ensinnäkin hän oli oppinut lähihistorian esimerkistä Han Hinistä. Han Hin oli tehnyt valtavasti työtä auttaessaan Liu Bangia valloittamaan yli puolet valtakuntasta Han-dynastialle. Sitä ennen Han uningas oli ollut Bashussa vailla mitään. Liu Bang oli kerran myöntänyt Han Hinille Zhou kuninkaan arvon, mutta pian sen jälkeen Liu Bang riisti häneltä kaikki arvonimet ja sotilaskomentovallan, jättäen Han Hinin sairaaksi ja vaarojen ympäröimäksi. Oliko Liu Bangin lupaama kuninkaallinen arvonimi siis luotettava? Oliko Liu Bang todella vilpitön? Vai oliko se vain ansa, joka muutti suuret ministerit keisarin silmätikuiksi?
Onneksi Zhang Liang ehti seurata Qi Songsia opiskelemaan Lao Tsin taolaisuutta, ja näin välttyi Liu Bangin ja keisarinna Lü Jin julmilta puhdistuksilta, jotka kohdistuivat Han Xin, Peng Yue ja Ing Bu nimisiin kenraaleihin, 3 kenraalia, jotka Liu Bang oli aikoinaan nimittänyt kuninkaiksi. Toiseksi, jokainen, joka on lukenut Lao Tsin Tao Te Chingin, on syvästi sisäistänyt tämän opetuksen. Se, joka ei itseään ylistä, saa loistaa. Se, joka ei itseään pidä hyvänä, näyttää todella kirkkaasti. Se, joka ei itseään kehu, saavuttaa todella suuria tekoja. Se, joka ei ole ylpeä, kestää todella kauan. Koska he eivät kilpaile, kukaan maailmassa ei voi kilpailla heidän kanssaan. Muinaiset sanoivat, kapeaksi tehty säilyy ehjänä, tämä on sen perusta. Kun kaikki on saavutettu, palataan alkuun. Zhang Liang oli syvästi omaksunut Lao Tsin edellä mainitut ajatukset ja soveltanut niitä viisaasti omaan elämäänsä suojellakseen itseään ja perhettään ajan mullistuksissa. Näemme, kuinka Zhang Liangin viisaus ylitti tavallisen ihmisen tason. Se on todella oppimisen arvoinen. Oppitunti 5. Saavuta menestys ja vetäydy, vältä Liu Bangin puhdistukset. Zhang Liang sanoi Liu Bangille, siitä lähtien kun minut nimitettiin, olen saanut majesteettinen suuren armon ja olen halukas luopumaan tehtävistäni. Haluan seurata Qisongtsia vaeltamaan ja harjoittamaan paastoa löytääkseni kuolemattomuuden salaisuuden. Purppuran väriset aarteet, yllälliset vaatteet ja runsaat ruokapöydät, jotka ovat kaikkien edessä. Kaikki haluavat niitä, mutta eivät voi niitä saavuttaa. Minä olen kuitenkin hyvin heikko ja sairas, enkä todellakaan halua tavoitella tuota loistoa ja arvoasemaa. En vain uskalla pettää pyhää armoanne. Sen jälkeen, kun Han-dynastian valta oli vakiintunut, Zhang Liang eli rauhallisesti ja onnellisesti, parani sairauksistaan ja vetäytyi rauhalliseen elämään. Hän valitsi päivän aloittaa Tiju, viljasta kieltäytyminen, muinaisen taolaisen terveyden ja kuolemattomuuden harjoituksen. Eräs henkilö tuli tapaamaan Zhang Liangia ja sanoi, ihmisen elämä taivaan ja maan välissä on kuin varjo, joka vilahtaa oven raosta. 100 vuodessa on vain yksi kuolema. Haluan vetäytyä syvälle vuorille opiskelemaan taolaisuutta ja kuolemattomuutta. Kaikki maine ja kunnia ovat kuin ohimeneviä pilviä. Mieleni on rauhoittunut, enkä tarvitse enää mitään häiriöitä. Kuitenkin koen kiintymystä, enkä raaski jättää keisarin armoa taakseni. Todellisuudessa en halua pröystäillä purppuran värisillä aarteilla ja ylellisillä vaatteilla palatsissa, enkä halua tavoitella maallista rikkautta ja kunniaa. Lisäksi minulla on paljon sairauksia ja elämänvoimani heikkenee päivittäin. Jos en kiirehdi itseäni viljelemään, pelkään, että tulevaisuudessa elämänvoimani on ehtynyt ja ruumiini ei ole enää täydellinen, jolloin edes eristäytyminen ja harjoittaminen olisi liian myöhäistä. Zhang Liang opetti myös pojalleen, Zhang Bigangille. Ne, jotka haluavat rikkautta ja kunniaa tässä maailmassa, nauttivat ylpeästi korkeasta asemasta ja vaurastumisesta, sokeutuvat loistosta ja nauttivat korkeimmasta paikasta, jossa yhteen kutsuun vastaa 100 ja heillä on kaikki mitä toivovat ja musiikki soi korvissa. He luulevat, että heidän elämänsä tavoite on saavutettu. Mutta he eivät tiedä, että palvelijan korkealla asemalla kaikki kadehtivat häntä. Korkealla ei ole koskaan vaaratonta. Täydessä paikassa ei ole koskaan ylivuotamatonta. Suuren vallan vuoksi taivas vihaa liiallista yltäkylläisyyttä. Ja pahat juonnittelijat löytävät tilaisuuden kaivaa esiin vikoja. Kun taivaan viha syttyy ja kaikki suut hyökkäävät, ei ole suunnitelmaa, joka voisi pelastaa, eikä paikkaa, johon paeta. Kun oma ruumis on tapettu, vaimo ja lapset joutuvat orjiksi ja rikkaus ja loisto katoavat silmänräpäyksessä. On parempi olla kuten minä tänään, rauhallisesti katsella pilviä ja vettä, nauraa joille ja järville. Kädessäni on taivas ja maa, sydämessäni oma aurinko ja kuu. Yksin surujensa kanssa, kun kaikki huovet on pyyhitty pois, vaikka olisikin hiljainen, sielu on vapaa. Vaikka joutuisi piiloutumaan hämärään paikkaan, sielu on vapaa. Vatsa ei hämmästy. Edut ja haitat ovat tuhansien vuosien takana, kun harjoittaa Lao Tsin mystistä tyhjyyttä. Kun on hiljaa, tarkastelee kaikkien asioiden hallitsijaa, mikä riittää pitämään itsensä turvassa.
katselee itseään ja iloitsee iästään. Antaa ihmisten elää rauhassa ja työssään ja pysyä hyvinä virkamiehinä. Eikö se ole parempi kuin pitää kiinni rikkaudesta, joka on kuin nopeasti kuihtuva kukka? Pohdinta. Miksi Zhang Liang vetäytyi Han-dynastian politiikasta? Syitä tähän päätökseen voimme löytää useita. Ensinnäkin Han Xin, jonka Zhang Liang oli itse suositellut Han-dynastian suureksi kenraaliksi, menetti kuninkaallisen arvonsa ja hänen sotilaallinen valtansa takavarikoitiin. Tämä oli varmasti syvä pettymys ja varoitus Zhang Liangille. Toiseksi Han kuningas Xin, toinen Zhang Liangin Liu Bangille suosittelema henkilö, oli noussut kapinaan Liu Bangia vastaan. Tämä toinen tapaus saattoi vahvistaa Zhang Liangin epäilyksiä hovin vaarallisista juonista ja vallan katoavaisuudesta. Kolmanneksi, mestari Huang Shigongin vanha opetus resonoikin syvällä Zhang Liangin mielessä. Kun työ on tehty ja menestys saavutettu, on aika vetäytyä. Parempi kuin edes Lian Lai. Tämä oli Huang Shigongin viisas muistatus siitä, että kun kunnia ja menestys on saavutettu, on äärimmäisen tärkeää ja viisasta vetäytyä pois politiikasta välttääkseen tulevat onnettomuudet. Meillähän on tästä esimerkkejä historiasta. Lian Lain eli Lu Chonglianin esimerkki on elävä, hän auttoi Kita torjumaan Janin hyökkäyksen. Mutta kun Qi-kuningas halusi palkita hänet arvonimellä, Lian Lai pakeni merelle piiloon. Toinen kuuluisa esimerkki on Fan Li, joka auttoi Yue-kuninkaan Gou Qiania tuhoamaan Wun. Onnistuneen tehtävän jälkeen hänkin vetäytyi Wu Järrin piiloon. Fan Li tiesi, että Yue-kuningas Gou Qian oli mies, jonka kanssa voitiin jakaa vastoinkäymiset, mutta ei yhteistä vaurautta. Neljänneksi Qi Songzi, mestari Ping, joka harjoitti Qi Song vuorella, on kuuluisa hahmo taolaisuudessa. Toisin sanoen, Qi Songzi oli itse asiassa Lao Tsen, taolaisuuden perustajan oppilas. Tao Te Chingissä Lao Tse sanoi kerran näin: täynnä pitäminen ei ole parempi kuin oikeaan aikaan lopettaminen. Teräväksi teroitettu ei voi pysyä terävänä ikuisesti. Kultaa ja jalokiviä täynnä olevaa taloa ei voi ikuisesti säilyttää. Vauras ja ylimielinen kaataa itsensä. Tehtävän suoritettuaan vetäytyminen on taivaan tie. Tämä tarkoittaa syvällisesti, että väkisin yrittäminen vain vahingoittaa. Oikeaan aikaan pysähtyminen on aina parasta. Kun työ on tehty ja siitä sitten vetäydytään, kukaan ei voi kilpailla tai vahingoittaa sinua. Silloin voi elää rauhassa ja turvassa. Yllä mainittu Zhang Liangin ja hänen poikansa välinen keskustelu todisti, että Zhang Liang oli syvästi oppinut ja ymmärtänyt Lao Tsen viisauden syvimmät merkitykset, erityisesti sovellettuna niihin, jotka työskentelivät hovissa ja valtionhallinnossa. Kiitos sydämellisesti, että seurasit tätä syvällistä videota Muinaisten viisaus-kanavalla. Muista painaa tilausnappia ja kellokuvaketta saadaksesi ilmoitukset uusimmista videoistamme. Jos löysit tämän sisällön hyödylliseksi ja inspiroivaksi, jaa se myös ystävillesi ja kerro meille ajatuksesi ja pohdintasi kommenteissa. Olisi mahtavaa kuulla mielipiteesi.